Oikein hyvää huomenta koko Suomen kansa, paitsi te, jotka käytätte sosiaalietuuksia väärin, teille paskaa huomenta. Joo, ja sitten meikäläinen on saanut uuden nimityksen, tai joku on nimittänyt meikäläisen lintulippistä niin kuin synkroomalippikseksi, eli kuulit aivan oikein, synkroomalippis jonkun mielessä tämä on, kun tämä on 5/5, ehdottomasti. Ei tämän parempaa kuvaa on missään. Miljoona vähän tulosta tässä Suomen maassa. Ne ei tee mitään. Tontsaki tekee vaan jotain live-showta. Mitään järkeväähän se ei niinku tee. Mitään ei niinku vaikuteta. Ja Jesse hyvänä kakkosena siellä vaan istuu penkillä ja vetää sitä sipsiä ja vähän ES:ää ja välillä vähän kossua ja mitään ei tapahdu. Tällaisia ihmisiä meillä on täällä Suomen maa täynnä ja ihmetellään, että miksi tää menee vituiksi. Tässä tapahtuu jotain, jota ei voi järjellä selittää. Yksi pieni tipsi kaikille naisille siellä. Mä voin sanoa näin, että älkää ikinä päästäkö yhtään miestä teidän sydämeen. Näin perkele, ei tässä muuta kuin perkele. Persettä näin. Silloin kun mies pääsee liikaa lähelle. Niin tontsalloksi voisin mennä, mutta tänne kuulin varmalta lähteä, että se on homohtelut tässä kuussa jonkun ukon kanssa ja persepanoja harrastanut, kun se oli viesti ja laitellut minua nähdä, ne kuvattiin, mutta niitä minä heille jatkaa. Pasi! Tuo ne kolmen sepän rumpan CD-levy takaisin! Olen tehnyt mun koko elämäni töitä. Sillä nyt väli, onks instrumenttina toiminut kädet vai persereikä, mut mä oon tehnyt töitä. Eikö se on niitä tuhkaluukun miehiä? Mitä miehiä? No semmonen homoseksuaali. Mä oon Essi. Mä oon Nina. Mä oon homo. Ai oot homo. Homo. Mitäs tän ei täs mitään? Kyllä sä mut varmaan muistat. Perkele, kun tuttu kuulunen ääni. Haapaveden S-marketilla silloin otit suihin. Aha, haista vittu saatana homo. En oo ottanut. Tapa vaikka ihtes vittu. Ai oot homo. Mä oon Essi. Mä oon Nina. Mä oon homo. Homo. Nyt oikeesti vittu hyi saatana.